Hyvää ukkosen täyteistä torstaita, rakkaat. Rakkaat. Kaksi vanhempaa kameraa. Tää video piti ihan jo aiemmin, mutta ei nyt ollut aikaa. Onhan ollut aikaa, mutta ei ollut vaan jaksamista. Niin. Elikkäs, esitellään pari ostosta, mitä tuli tehtyä vielä siellä turistihelvetissä. Eikä saa sille tosi hienosti tän tuotu eteen. Pam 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 pam. Tui. No joo, siitä ei moni arvaa mikä se on. Se on Darth Vader, saatana. Darth Vader figuurihan se siinä. Tää ei tietenkään oo originellia Star Wars juttua. Tää on niin sanottua vintage collectionia, eli vintage collectionia. Eli tää taustapahvi on oikein näköinen, minkä näköinen se oli 80-luvun alussa. Tää malli oli 80-82 kaupoissa. Nyt on päivitetty toi figuuri. Itse muistan nää figuurit oikein hyvin, kun ne oli nää taustapahvit tuolla Stokko ja Zuloksen hyllyissä. Ne oli iso juttu silloin. Näitä alkuperäisiä hahmoja oli jonkin verran, mutta siinä sitten kun teiniuho kasvoi ja idiotismi kasvoi päässä, niin arvatkaas mitä niille tuli tehtyä. Juu, ne eihän niillä mitään tehnyt enää. Nehän rikottiin ja poltettiin stendareilla ja Yoda-ukko muun muassa poltin stendarilla ja heti akvaarioita kalattollisen ympärillä, että hyvä minä. Darth Vader on kovin yksinäinen, joten pitäähän sille kaveri hommata. Mene Luke siihen viereen. Hoho, no nyt sillä on Luke leikkikaverina. Eli mä ostin näitä Empire Strikes Back-hahmoja nimenomaan. Eli tää hahmo on sitten kanssa samaa aikaa, että 82 ja hahmo on ollut ton näköinen silloin. Nyt on paljon yksityiskohtaisempi. Sellaisia pystytään tekemään. Pakkauksiahan mä en avaa. Eihän näille arvoa tuu koskaan kyllä tietenkään varmaan missään nimessä samalla tavalla kuin noille muille, mutta vähän jees. No kivoja. Mitä? Ei kahta ilman kolmatta vaihe. No mikä ettei. Otetaan kolmas esittely vielä sitten. Mä pudotin sen lattialle. Voi vittu, kun mä ajattelin oikeesti, että mä en näitä rikkoista tai mitään. Ja heti kun mä tulin kotiin, mä pudotin Darth Vaderin. Sen kulma väänty. Myös mä pudotin tän. Näköjään sen kulma väänty kanssa. Voi vittu, mä oon kyllä yksi saltanan apin. No, Boba Fett menee kaikkien päälle. Siinä on Fettin Boba. 80-82. Tää on kova juttu. Näitä on ilo katella. Ei näitä enempää tuu kerättyä, mutta että, niin onpahan tämmönen pieni kolmen trio. Näyttäähän kivalle hyllyssä. Keksis vaan niille paikan hyllyssä, mihin ne laittaa. Darth. Luke. Ja Boba Fett. Kaikki elää yhdessä kivassa sovussa muovikopeissaan. Siinä on vinkkiä asuntopulla opiskelijoille. Hommatkaa oma muovikube itsellenne ja taustapahvi, niin pärjäätte hyvin. Tällainen. Jatketaan. Pitäisikö sitä mennä käymään kaupassa? Mennään käymään kaupassa. Huhha, hillu, kaupassa odottaa pillu.